Moi ja tervetuloa uuden World Cup RTG-jaksoon pariin taas mennään. Nyt tulee aika kova päivitys meidän yhdelle parhaista pelaajista, nimittäin Neymar päivittynyt 94 overall kortiksi. Eli pelasi hyvin Meksikoa vastaan, se on nyt boostattu. Ja ensi jaksossa, käydään tämä alkuun läpi, niin ensi jakso tosissaankin tulee paljon gameplaytä. Mä kallin pitää kysymyksiä taas paljon. Kysyn nyt tässä videossa tuolla kommentissa, jota niin kysyttävä niin relevantti kysymys. Niin päästä ehkä niin ensi videoon sitten kysymykselläsi, niin ei muuta. Tänne sitten tätä päivitettyä Neymaria tehdään drafti, vaan tehdään siis ei taaskaan pelata, koska single player draftin ei sitä kukaan jaksa niin kuin kuvata. Ja ei siinä ole mitään melkein todella mielenkiintoista näyttää teille, mutta pelataan kuitenkin tällä päivitettyllä Neymarilla, tämä näyttää kyllä huikealta kortilta. Ja jos sun mielestä niin Brasilia on kova maajoukkue, droppaa tähän videon tykkäys, vaikka ei oiskaan, niin tykkää silti. Jos haluat, niin tilaa esimerkiksi kanava, jos olet vielä uusi täällä. Jos missä viime jaksoa koko RTG-soittolista, totta kai videon kuvauksessa myöskin. Mutta se tosiaankin Neymar, plus yksi overallia, ja Footpinista näkee niin kun, että miten ne on päivitetty niin kun statsien puolesta, niin mä nopeita otan pientä statsivertailua, että miten 93 Neymar, se entinen Neymar, ero tuosta nykyisestä 94 overall Neymarista. Elikkä tää on nyt saanut sellaiset boostit kuin yksi pacea lisää, 4 shootingia, se on aika iso juttu itse asiassa, sitten dribblingia 1, fysikaalia peräti 6 lisää, se on massiivinen päivitys, kelpaa toki kuitenkin niin kuin tämä ei mitenkään liian fyysinen muutenkaan, niin plus 6 fysikaalia on iso juttu, passingia 3 lisää ja defendingia 2 lisää myöskin, ja joitain in-game statsiboosteja, niin teillä on nyt muun muassa 90 finishing, ennen oli 86, että niin kuin iso päivitys siinäkin, strengthia tullut plus 5, sijoittumista plus 4, ja tässä niin kuin joitain, että kiva, että Neymar päivitty, vaikka tämä nyt vielä niin kuin olekaan meidän avauksista, tässä on kyllä linkattua ikonilla avaukseen, mutta mä pidän Mbappen ja ton Andriin nyt tuolla, niin silti huikea pelaaja, niin kuin ollut mulla supersapin roolissa nytten. Tänään toki niin kuin pelaa, mä supaan sen heti, että kun tää on niin kuin jakso periaatteessa niin kuin Neymarilla, kun tää päivitty. Elikkä mä otan täältä klubista, löytyisikö mä otan niin tavallaan niin huonoa hyökkä, minkä mä niin supaisin heti pois, katsotaan, elikkä pistetään vaan strikeria. Eurooppa, ei mulla ole mitään laittaa sinne. No sit käytetään Klose, elikkä Klose menee tonne, kun mä haluan pelata Mbappen tehoja, kun se niinku tavallaan mulla on niin kuin tärkeitä nämä tehot niin kuin Mbappella, kun on sitten pelannut sen verran, ja mä oon niin kuin, en nyt tiedä onko ylpeä näistä tehoista, mä oon kuitenkin tyytyväinen noihin, niin me supataan Klose heti pois ja Neymar tilalle, niin mennään täällä, sitten pitää toi Özil tohon vielä takaisin, noin. Nyt kuitenkin mennään tekemään sen drafti ennen gameplaytä, elikkä coinsseja löytyy tarpeeksi, niin jälleen kerran single player drafti, niin sitten avataan myöhemmin ne paketit, elikkä tosta mennään vaan coinsseilla ja tehdään tää tästä, elikkä helpoin vaikeustaso joo, ja sitten formaksi. Mä otan näistä vaikka 4312, se on kova tässä World Cupissa, nimittäin 3 CM, moni ikoni on myöskin CM, ja joo, täältä tää uusi 92 Cavani on ollut myöskin huikea kisois tähän mennessä, pudotti Portugalin, ja sitten toinen strikeri, ei niin hyvää, otetaan tää Konate ratingin takia, kämiä vaan sitten uunista ulos, ja me saadaan, otetaan Ross Barkley. Aika nihkeä aloitus tähän mennessä, 2 huonoa valintaa. Sitten Toni Kroos, no se on kova. Myöskin Rakitic sai kivan boostin 89, ollut tosi loistava Kroatian paidassa. Modricin kanssa loistava keskentän duo, siis tää kortti on myöskin huikee. En ole vielä pakannut Rakiticia täällä RTGllä, mutta kyllä kelpaisin kun testata tätäkin, niin kuin toi dribbling, shooting, passing ja physical, kaikki aivan loistavia statseja. Mut nyt tähän kuitenkin Kroos vaan ratingin takia, ja sitten toka CM, olisiko kohta ikoni? Ei vielä, mutta kyllä tää Rakiticikin kelpaa. Ei valittamista siinä, ja viimeinen avauksen CM, ja me saadaan, otetaan enemmän Drinkwater, sillä on yhä vähemmän reitingejä kuin tuolla Paredesilla, mutta Euroopan maanosana niin on siinä niin kuin parempi, toi boostaa 4, selvä peli. Sitten LBtä, otetaan Marcelo vaan tosta noin, vähän reitingiä lisää, ja sitten eka toppari. Missä on ikonit? Sitä mä tässä vaan mietin. Klik on ihan jees, 86 overall toppari, saa kivan boostin. Onko se jotain boostattua edes? On sitä kaiketti kerran vai? Onko edes? En ole sitä varma. Sitten Korluka saa tohon Rakiticin linkin, ja RBtä sitten vaan uunista ulos. Me saadaan, tai joudutaan ottamaan Trippier. Itse asiassa ehkä Jale olisi ollut fiksumpi, koska tässä RVB ei ole niin hyvä kemin puolesta niin kuin RPnä, mutta no, se nyt on kuitenkin tuolla, ja Veskaa vielä. Neuer, aivan loistava, ideaali Veska. Nyt on avaus valittu, meillä on 83 chemistry, 87 rating, aika heikkoa. Et 0 ikonia, se on ollut kyllä pettymys. Vaihto Veskaa, Akinfejev. On ollut kyllä hyvä kisoissa, muun muassa Espanja vastaan torjui ihan mukavasti 2 pilkkua. Carvajal otetaan tonne ehkä Carvajal RPX vai sitten Pique toppariksi. Otetaan Carvajal, se voi olla Kemin post fiksumpi.
Ja mä ajattelin, onko sitä vielä LBX, se on plus, vai kumpi on parempi, +3 tuolla vai, otetaan tonne +2, okei? Okay? Mietitään sitten vielä, kummin päin nyt sitten on, ja katsotaan tää seuraavaksi, elikkä nyt tulee myöskin Eurooppa LB, elikkä Stirnich, eli se tosta noin, se on +9 kemia, kyllä kiitos. Eli nyt vielä kärkeen niinku kunnolla linkkaavia, sit on kemi kunnossa, mut rating ei ole vieläkään mikään älytön. Missä ikonit? Modric, niinku meidän keskentä on loistava, on Rakitic, Modric ja Kroos, mutta 0 ikonia, come on EA, kyllä sä nyt yhden voit antaa vähintäänkin. Elikkä sitten otetaan Ousmane Dembele. Ei oo vielä liikaa saanut Dembelekään peliaikaa, se siinä ainakin ekas pelissä pelas, mutta tota noin, niin ei kuitenkin mitenkään älyttömästi. Tänne sitten Milik, puolalainen hyökkääjä, niin se on, ei kuitenkaan kämiksi vaan ihan kärkeen, niin se on tota +8 kemistriä. Vielä toinen kun hyökkääjä full chemistry on sitten siinä. Tänne valitaan kuitenkin Messi, niin saadaan vähän ratingia myöskin penkillä. 95 on kova, on niin kova, että lakaakin hetken aikaa vielä kuitenkin 5 valintaa valitsematta. Eli sit seuraavaksi me saadaan Isco Disco. Pelas kovat kisat, mutta sekä ei riittänyt Espanjaan. Tosiaan tippu Venäjä vastaan kun hyvin tietää. Se oli kyllä aika shokki. Shokki tippuminen Espanjallekin. Sitten Gerard Deulofeu. Auttaako se tuolla kärsivää, vähentääkö tää vaan? Se auttaa 5, okei, no tehdään tolleen sitten vaan. Ja kolmanneksi viikan valinta, bang, bang, bang. Ja otetaan Luis Muriel, legendaarinen FIFA-pelaaja. Back in the days, jengi käytti sitä aika paljonkin. Ja joo, mikäs rating, 87, okei. Ja sitten vaan toka viikan valintaa. Ikoneja ei vaan tuu. Lima tosta, limanen sälli. Ja viimeinen valinta sitten vielä. No sieltä tulee se eka ikoni, ja se on aika kova nimittäin Diego Maradona. Se vielä tonne kämiksi sitten Barkleyin tilalle, ja sit vaan kunnon manageri, niin eiköhän tästä full chemistry tule. Saadaanko vielä 88 rating? Joo, ja enempää siihen nousee vaikka järjestelisi miten, elikkä sit vaan manageria tosta pöytään. Etelä-Eurooppaa tulee, joten noin 188 food drafti, hyvin standardi, että tää World Cup draftit, nää on aika samoja käytännössä aina, et ei näistä niinku liikaa variaatioita vaan niinku tule, sen takia mä tykkään enemmän niinku normiuuteen drafteista pidemmän päälle, siinä on enemmän viihdearvoa kuin niinku tota noin, niin enemmän vaihtoehtoja, enemmän variaatio, näin poispäin. Kuitenkin mä jengi on nyt tässä, Hernandez, joka me päkättiin viime jaksossa, se on nyt penkillä. Penkillä myöskin, että näistä Neymar supataan heti kentälle, koska Neymarin jakso sit on niinku erikseen. Ja Neymar 3 viitata weak foot, vaan nimittäin myöskin Kroos on se weak foot, 5 tähteä. Eriksen on ollut kyllä huikea kämina, mä oon tykännyt tästä 14 peliä, 11+10. Ja se oli yli 2-3 peliä pelattu ennen tuota päivitys, silloin se oli aika huonot tehot, mutta se on nyt niinku, noussut tehojen valossa myöskin. Henry lähetty 100 maalia, että sillä on nyt 95 maalia, että jos hyvä tuuri käy, niin tänään paukuu 100 maalia jopa rikki. Mutta paljon on tehtävä vielä sen, että jos mä otan niinku se, että menis tänään rikki, pistetään tosta vielä squad fitness kuitenkin. Ja mitä mä oon tykännyt Courtoista, niin se versus Loris, niin kyllä musta Courtois on ollut parempi. Ihan selkeästi, että en sit tiedä mikä tässä on parempi, ainakin toi pituus on ihan mukava etu, että Courtois on 6'6" pitkä versus Loris, joka on 6'2", että kyllä siinä niinku selkeätä eroa. Pituudessa on, kun Courtois on niinku oikein niinku jättiläismäinen veska. Mut jo eikä asia, mä lähden tästä etsimään vastustajaa, niin mennään yhteen livepeliin, kun mä tossa lupasinkin teille, elikkä tästä vaan kun vastustaja löydetään, niin päästään sitten matsin pariin. Ja tosissaan lohkovaiheesta jatkuu, oikeastaan alkaa alusta, mutta mä pääsin viimeksi koko turnauksen loppuun, niin kuin mä puhunkin, että se tulee ensi jaksossa se gameplay, minne ikinä sitten pääsinkään siinä, niin se paljastuu vasta myöhemmin. Ja siinä mä käyn paljon teitä kysymyksiä läpi. Joka tapauksessa päivän vastustaja saapuu seuraavaksi tässä. Oi, mikä tiimi. 4-2-2, siellä on peräti 7 ikonia, eli R9, Maradona, Ronaldinho, JJ Okocha, Puyol, Moore sekä Yashin ja normikorteista on Marcelo, Kante, Carvajal ja Rollet käytännössä. Ehkä toi Okocha on vähän heikompi CM:nä, ei mikään hyvä alaspäin. Et tohon Matheus vielä, mutta siis melkeinpä niin hyvä tiimi kuin voi olla. Et ei niinku paljon enempää voi parantaa, että niin ja paussi totta kai piti pyytää heti alussa, mutta unohdin, eli Neymar sitten vaan heti kentälle, kun vaan saadaan se paussi tosissaankin laitettua, niin että jos toi hyvä pelaaja, niin on kyllä vaikeuksissa, koska on tuolla kuitenkin niinku askeleen mua parempi, vaikka mulla on hyvä jengi myöskin, niin kyllä tuolla parempi on, mutta toki jos toi ei ole mikään älytön pelaaja, niin sitten aina parempi, eli nyt on Neymar pistetty kentälle,
Katsotaan, mihin 94 päivitetty Neymar sitten mahtaako pystyä kentällä oikein. Tuosta vaan maalipotkua tavoitellaan Andrin päätä, siellä on Puyol vastassa. Andri hoitaa sen Neymarin. Neymar, come on, häviää kuitenkin Moorille ton puskukamppailun. Ja Moor kuitenkin, meidän Moor katkoo tosta Eriksen, Goretzka. Goretzka on ollut myöskin jees pohjapelaaja, mä niin tykkään siitä peisistä, siitä on apua niinku pohjalla. Nyt Neymar, Baana on oikein, Moor on vastassa. Miks se ei vitsit, ei se voi lakata tossa. Ei se voi. Niinku, siinä meni niinku, ei toi nyt varma maali ollut missään, mutta kyllä mä niinku näin Andri tekevän liikettä, se olisi voinut palata tyyliin tyhjiin. Oli siinä vielä pari muuttua, että se olisi voinut mennä pieleen, mutta no nyt se ainakin meni pieleen. Let's go, mahtavaa, siis ai että. Let's go, nyt Andri pallossa, Puyol vastassa, on nopeampi tää Andri reilustikin. Juoksee, takatolpaloissa äijää, mihin me pelataan, siihen. Ja siinä on sitten Bobby Moore, joka teki loistavan nousun sieltä. Topparin paikalta, halus maalin, oli maalin nälkäinen ja niin nyt sitten saa myöskin haluamansa maalin. Ei mikään hienoin maali, mutta kaikki lasketaan. Andri odottaa oikeita syöttöpaikkaa, siinä sitten tuleekin ja Moore iskee. Tosta olisi vielä ohi sutassu, niin aikamoinen sälli olisi ollut, mutta ei. Kyllä tämä englantilaiskaveri, varma toppari, viimeistelee myöskin varmasti, että varmaan viimeistelyprosentti on aika hyvä Moorillakin, koska taitaa olla eka maali, mutta en ole kyllä paljon paikkoja saanut. Ja heti mennään, Andri, toi oli vähän turha jopa. Turhalta vaikea pallo jopa Andrille, vaikka salaman nopea onkin, niin tohon ei edes tää ranskalainen hyökkääjä ehdi, ei voi mitään. Mutta tosissaan Bobby Moorin taisi olla nyt eka maali. Mitä toi tekee noita skillejä, kun se ei vaan osaa niinku. Tossakin mä sain, siis eihän se mua haittaa toi niinku luovuttaa mulle pallon, mut siis niinku äijä. Jos sä osaa skillejä, niin älä tee niitä. Tai niinku ainakin harjoittele jossain muualla kuin mua vastaan. Nimittäin Aari chippaa sitten jo 2-0. Se oli kylmän viileä ratkaisu niinku, että Veska tulee vastaan, just oikein ajoitettu chippi. Ei ehdi kukaan pelaajakaan sinne pelastamaan, vaan se on 2-0. Ja vaikka tuolla onkin hyvä tiimi, niin vaan meikäläinen dominoi. Katsokaa nyt tätä kauneutta. Niin täydellisesti ajoitettu, että ei mitään rajaa. Ei voi Yashin mitään. Vähän lyhyt Veska ei yllä tohon sitten mitenkään. Ja taas mennään Goretzka sinne Eriksenille. Sitten Neymar tekee liiket. Palataan kuitenkin Andrille. Andri, käännytään tosta ja veto vaan. Se on millin tarkka. Loudriveni etukulmasta. Noi vaan menee yksinkertaisesti hyvin usein. Parikymmentä minsa on pelattu 3-0. Niinku, ei toi vaan voi mitään. Että saattaa tänäkin tuo hyvinkin rage quitti. Se on aika tavallista kyllä lohkovaiheessa, että niinku harvemmin edes nähdään tyyli niinku toista puoleakaan näissä peleissä. Toi tykkää skillailla, mutta aika tehottomia skillejä noi on, että lähinnä toi niinku menettänyt niillä mulle pallon. Mutta kyllä niinku pallon mielellä otan vastaan, että no nyt oli vähän ehkä tehokkaampi, mutta sitten taas, sit toi niinku jää odottelemaan R9. Ja skillaaja pro käyttämässä siitä, katsokaa, kohta mä saan pallon, anna sit se pallo ja lopetan nyt se pelleily. Lopeta sit se pelleily. Okei, no nyt lähtee kyllä hyvin vetokin R9:ltä. Mutta ylärimaan osuu ja edelleen pidetään nollat kuitenkin. Andri, hoida tää pääpallo. Hei, siinä oli Okocha vissiin vasta. Toi oli Kante, taisi olla aika Okocha, mutta kuitenkin lyhkäisiä kavereita molemmat, niin kyllä pitäisi voittaa pääpallo. Andri kuitenkin sen verran pidempi. Tosta päästään kuitenkin taas kerran Eriksen pallossa. Neymar tekee liikettä, pelataan sinne myöskin suoraan juoksuun. Neymar meni vähän pitkäksi. Olisi pitänyt vaan vetää tai vaikka chipata tai jotain niin kuin tehdä aikaisemmin, että tossa mä viivyttelin liian kauan ja sen takia sitten tuhlasin loistavan paikan. Ja Carvajal painaa toiseen päähän, sieltä tulee syöttöä. Se oli hyvä syöttö, mutta Maradonan veto huonolla weak footilla on aikas heikko. Käytännössä oli enemmänkin syöttö. Kattokaa Eriksenia, nyt on äijä läpi. Puyol koittaa saada kiinni. Miksi toi tulee Veskaansa, vaikka toisessa on ehkä Eriksenin kiinnikin, mutta ei. Se antaa mulle ilmaisen maalin käytössä tulemalla Yashinilla vastaan. Sieltä tulee paussipyyntö ja oisko se jälleen kerran niin kuin luovutusvoitto puoli tuntia. Sen verran ton kantti kestää ja sitten niin ehkä pimahtaa toikin äijä lopullisesti. 1, 2, 3. Ja ei tullut rage quittia ainakaan vielä. Okei, joko tuo luovuttaa hitaasti tai sit se tekee vaihtoja tai jotain. Ei se taida luovuttaa vielä, mut kuitenkin. Peli on aika lailla selvä niinku, että vaikea nähdä ton tekevän comebackia enää tästä. Ja se luovuttikin, okei. Eli se vaan luovutti hitaasti. No, okei, selvä. Tää on vähän sama story joka niinku lohkovaihepelissä, että niinku rage quit. Mikä siellä on? Rage quit. Noniin, et niinku mä just tossa puhuin ennen, että harvemmin niinku päästään ekan puolen yli ja niinku taas kerran se on se puoli tuntia ja sitten niinku naps, sitten riitti. Mitä toi teki niinku virheitä, ehkä isoja virhe mitä toi teki yksittäisenä oli niinku Veskalla vastaan tuossa, siis ajotti ne ihan väärin niinku tossa. Toi vikatilannekin, niinku, se oli mulla ilmainen maali. Se eka Andri-maali, se oli niinku oikeasti hyvä chippi. Siihen vaadittiin tarkkuutta ja tälleen. Toisittain se oli niinku helppo chippi, että toi vaan tuli niinku typerästi vastaan.
20.0 Eriksen sekä Andri. Tosissaan Andri teki 2 maalia, Eriksen 1. Neymar ei ehtinyt tekemään maalia. Kyllä se varmaan olisi päässyt myöskin niin kuin maalien makuun, mutta luovutti liian aikaisin toi kaveri. Mutta Bobby Moore kuitenkin eka maali, hieno homma. Syöttäjänä sitten Neymar kuitenkin sai 1 syötön, niin ikään Kroos, Eriksen sekä Andri syötti 1 maalin mieheen. Ja tässä nyt vielä statseja ihan nopeasti. Eli maalin tehokas 4 vetomaalia kohti 4 maalia. Loistavaa settiä. Toisaan sen yhden hyvän vedon niin kuin R9 ylärimaan, mutta siinä olikin sitten ton paikat käytännössä. Vähän skillaili tyhmästi, että vaikka tuollakin oli huikeita pelaa, niin kuin R9, niin menee kyllä ihan hukkaan tuolla. Että miksi en mä osaa koskaan prassiikonia? En pelee, en R9, enkä Ronaldinhoa. Mikä tahansa kelpaisi, olisi fantastista, mutta ei oo mulle paketista vielä osunut. Oliko se, tsekataan vielä nopeita, että oliko se Moorin eka maali vai tuuletinko mä, oli se eka maali, 12 peliä ja eka maali tuli sitten sieltä. Oikeastikin maajoukkueessa 2 maalia, mutta West Hamissa pärjätti 27. Ja pelannut myöskin MLS:ssä. Onks toi nyt Tanskan liiga, toi Midtjylland, tai toi, miten laustaan kuitenkin, taitaa olla. Mutta ainakin tulee mieleen, että ois Tanskan liiga tollanen joukkue. Mites tätä päivittää tätä tiimiä vielä? No ainakin Mbappe takaisin nyt sitten. Onks mulla jotain chemistry-stylea laittaa näille pelaajille? Ainakin nyt me tehdään yksi juttu, kun toi gameplay oli vähän lyhyttä. Eli muokataan Deco nyt CM-ksi. Se pitää tehdä, koska se on ollut niin kauan meidän CM jo, niin se ansaitsee sen chemistä CM. Mulla oli sitä vissiin oo klubissa, ja se maksaa pikkusen, mutta mä olen sijoittamaan sen verran kuitenkin Decoonkin. Ollut kuitenkin sen verran luottokaveri meillä jo, että se on nyt 7-kemillä edelleen, kun se ei oikealla pelipaikalla. Ja mä oon pelannut siellä jo niinku 45 matsia, 16-28 syöttöäkin, niin mennään vielä normiuuteen puolelle ja päivitetään Deco nyt sitten niin CM-ksi. Se on niinku, nyt on aika tehdä se oikeesti. Tyylmästi varmaan päkkään kohta jonkun Matheuksen tai vastaavan muun säämän, niin kun Deco häipyy pois tiimistä, kun mä ostan kerran kalliin position modifierin. Mut sit se menee niin, ei voi sitten mitään, mutta niin kuin on tuolla niinku off-kemillä, että kun sulla on aika testinä, niin kun tykkääkö mistä CM-nä ja vastaus on tykkään, niin nyt sit ansaitsee myöskin kunnon position modifier, että saadaan se sitten niinku full chemille myöskin vissiin kaiken järjen mukaan, eli täältä nyt vielä, näköjään kaikki ei myynyt, mä listaan noin pari uusiksi, mut siis täältä tosissaankin, chemistä, mitä se maksaa, ei kai se ole sitä paria tonnia tai yli, ei välttämättä, olisiko 1500, saakohan sillä, katsotaan, eli tonni 500, sillä saa, onko vielä halvemmalla 1400 kenties, tuli kyllä pidattukin sen verran, mut sillä saa, okei, jos Snipeaja Pro 1300 sniputtaa, niin jos täällä saisi nopeasti, niin säästö, se on pienikin säästö. Eli mä tässä vaikka sellaisen minuutin, ei vitsi, mitä tää nyt? Noin minuutin verran voisin snaippailla. Jos ei siinä vaiheessa tule halvemmalla, niin sitten ei voi mitään. Sitten sit vaan niin kuin osta 1400, se on niin kuin ihan fine. Mutta kokeillaan nyt säästää pikkusen. Ja noin 1300 sain ostettua, huikeat 100 coinsia säästin, mutta hei, ei se ole huono diili kuitenkaan. Se oli nyt sitten tehty, eli sitten vaan niin listataan vielä nopeita, eli mitkä 3 ei ole myynyt. Mä voin poistaa nämä myydyt tosta noin. Eli näitä, mitä ei ole myynyt. Mä katon ton Medinan hinnan. Joo, toi mä voin discardata, toi ei kuitenkaan myy. Mutta nämä mä listaan vielä, kokeilen myydä 400 coinsia uudestaankin. Sitten vielä nopeasti World Cup-pelimuodon puolelle. Mä nopeita tsiikaan esimerkiksi sen, että niinku, jos mä otan niinku ylimääräisiä kemistä, mitä voisi niinku käyttää pelaajille järkevästi. Mutta nyt ekana kuitenkin se tärkein, eli Decon päivitys. Elikkä noin, nyt se on tehty, 1300 maksu, niin nyt me saadaan Deco sitten milles kemille, onks se nyt kympillä, 9 kemillä, okei. Kuitenkin se on parempi, se on parannusta, ja mä voisin muokata myöskin Koretskan CDM-ksi. Oiskohan mulla CM-stä CDM-ksi valmiina? Se multa löytyy, 2 kappaletta, joten heitetään Koretskalle myöskin nyt, koska se on kuitenkin meidän ykkös CDM tällä hetkellä, että kyllä mä tykkään sitä enemmän kuin Khedirasta, vaikka Khedira oli myöskin jees, mutta Koretska, se pace-etu, se vaan on aika merkittävä. Nyt vielä tsekataan, mitä chemstyle mulla klubissa on, eli multa löytyy 11 yhteensä, ja ne on seuraavat, eli Sniper, Deadeye, Marksman, Maestro, Sentinel kertaa 3, Guardian kertaa 2, Gladiator myöskin kertaa 2, mutta en mä tiedä, haluanko mä mitään niistä laittaa ainakaan vielä. Mä skippaan, eli vaan noin 2 positiomodifiereita, modifiereja käytin siis pientä päivitystiimiin. Jatketaan tästä ensi jaksossa, ja silloin taas tosiaan niin kuin lupasinkin paljon kysymyksiä, vastauksia, paljon gameplaytä ja tälleen. Ja sit sen jälkeen on taas niinku se isompi pakettina vasta, kun on niinku vähän kerännyt myöskin päkkejä. Onko se, mä en sitä SPC-tä tehnyt myöskin tänään vielä se perus yhden niinku pelaajan vaihto, eli tämän voisin vielä tässä tehdä nopeasti, eli kannattaa joko päivä käydä tekemässä tai jos ette ole vielä tehnyt. Eli tämä menisi kohta umpeenkin, eli sitten vaan mikä tahansa pelaaja tänne näin, tosta chapaleetta, en mä siellä mitään tee. Noin, saa sieltä yhden single player packin.
Ja tähän on hyvä päättää tää jakso. Elikkä gameplay oli lyhyttä, mut niin se käytännössä aina on, kun on kyse lohkovaihepelistä. Jos sä dikkaisit kai myöskin tykkäät, sit tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio koko RTG-soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit innikään tsekata ja klikata. Seuraa myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuota alhaalta. Se ois moro!